Aina tulin katsomaan lähinnä, että onko kastematoja mönkimässä, mutta en mä ole mitään niin. Tossa näitä raparperialkuja. Mutta kun se on levinnyt tonnekin. Täälläkin jotain raparperimuokulaa tulossa. Kattokaa, eikö tää ole raparperialkuja nohonkin? Joo. Nyt tulee vettä, niin sitten ne saakaan. Heittuuko pitänyt enää niistä? Niin on niistä tulee pensasmustikkaa. Kiva. On menee keltainen bussi. Se harvoin menee busseja, mutta mikähän tuokin menee. No niin, mä lähden puuroa syömään seuraavaksi. Joo, ja kello on nyt 7.58. Joo, ja se puuroaika onkin. Joo. No niin, mikäs siinä? Linnut tantit täällä sirpittää ja sarpittaa. Toi oli joku ötökkä. No niin, heippa!